No niin, se on Moritzonkerit taas täältä Rangerin kanavan puolelta. Tällä kertaa tuli lähettyä onkii särkiä tähän Oulu Easy Peasy kalapaikalle. Piti mennä asiakkaalle. Onkii syöttäjä marepilkille ja särkiä piti tosiaan tulla. Ei sitä varten muutaman tämmösen uuden katkamorri tai värikouku, mitä vois kokeilla. Eli on tommonen vähän surviaisen toukkaa muistuttava himmeli. Toi, mikä voi laittaa tohon roikoks pystypilkin alle. Sitten on toinen ihan morriversio, missä on tämmönen morrikoukku, mitä halusin testata, kun näitä rupee itse tuomaan maahan, niin pitää sen olla joku käsitys, että miten se toimii. Ja sitten tähän morriin tein tosiaan tungsteni päällä painotuksen ja sitten pistin siihen tuommoista uutta salasta asetta. Eli heijastin nauhaa pienen suikaleen ja halusin nähdä, kuinka se toimii. Ja kyllähän se sitten meni sillä lailla tämä homma, että tosiaan löytyi se parvi. Toukilla toki aloitti, mutta sitten kun toukat lähti irti ja ihan vaan pelkällä periaatteessa värikoukulla onki ilman syöttiä, niin kyllä sieltä rupesi tulemaan ihan hyviäkin kaloja sitten joukosta. Ja toimisi eikä toi katkaviritelmä, että tää morri härpäke. Tää ihan jees, pääsee tästä niin jonkunnäköiset paistinkalat värkkäilee ja on siinä niitä madesyöttejä sitten myös, vaikka ei ihan särkeä löytynytkään tällä kertaa. Mutta ihan jees. Onko tää nyt Askilan vai Patelan ranta? Ja tossa taustalla näkyy toi Proomu, mikä on hyvä maamerkki, että siitä joku 30 metriä ulospäin niin löytyi parvi. Ja tossa oli pari muutakin, jotka sai hyvin kaloja. Eli kannattaa kokeilla tästä, kun hiipii tuolta läheltä rantaa. Katsotaan täällä, mä sain koirakaveri. Legendaarista. No niin, täytyy pistää pilki piiloon ennen kuin mulla on koiratärppi. Ja koukkuja. Ja sitten siinä on höysteenä myös se semmonen. Oi perkele, minne koirat tulee taas. Hei! Sep! Hehehe. Tulkaa tänne! Tulkaa tänne! Tulkaa! Ei oo kauhean hienoa muuten ruveta väsyttelemään noita naapurin koiria sitten. Meinas hyökätä syömään tänne mun potille. No niin, tää on tämmöstä urbaanissa kalapaikassa. Täällä mönkkäri apina pyörii tuossa ympärillä, vetää satana suoraan reijälle, kun on paras syönti päällä. Tulee kysyä, että tuleeko kalaa? No vittu ei, tuu muuten enää kalaa, kun tulit sillä satana neliveto kokkeella siihen pyörii viereen. No niin. Sitä ollaan taas Iijoella aamuvuorossa. Jotenkin pääsi viideltä ylös sängystä ja piti lähteä kokeilemaan, että mitä täällä joella oikein tapahtuu. Ja ensimmäinen 10 minuuttia on ollut aika hiljasta. Ei mitään merkkejä ja tässä nyt vähän haetaan spottia, että mistä se löytyy. Kun ei ole täällä tullut käytyä nyt pariin viikkoon. Nytkö käy? Jotain hämärää tapahtuu. En tiedä, rupeako virtaa vai mikä. Mikä on homman nimi, mutta pomppii omituisesti. Ei mitään, katsotaan. Rupeako tää tästä lähteen käyntiin tää homma. Joo. Ensimmäinen pako.
virtaus lähti käyntiin ilmeisesti, niin rupes tota vilkki heijaan aika erikoisesti, hävis pohjaa ja sitten siellä olikin jo yhtäkkiä kala kiinni. Ja nyt ollaan sitten taas iissä aamuvuorossa. Täällä on päivän ensimmäinen matukka näytillä. Pieni kala ja pistetään se takaisin kasvaan. Kello on nyt joku vauhtiarallaa 6 aamulla ja katsotaan piristyykö tää tästä vielä hurjaks tää syönti vai ei. Mutta jatketaan harjoituksia. Päivä on vielä nuori. Sitten olikin melko pitkä tauko tässä ennen kuin tuli seuraava syötti kalamare, mutta se menee takaisin. Nyt on salakoita syötiksi, niin ei tarvi ottaa noita mateenpyrstöjä tällä kertaa. Aika nihkeästi tää aamu on tässä pyörähtänyt käyntiin. Nyt kun löytyi näitä verijälkiä täältä jäältä, niin sitten ehkä löytyi oikea paikka, mutta katsotaan. Tässä on vielä hetki aikaa ennen kuin aamu rupeaa sarastaa, että pikkusen tuo rupeaa jo sininen kajastaan taivaanrannassa. Loppuuko aamu kesken? Ei. Todella pieni. Voi juman kautta. Sehän on kun se sama kala olisi tullut takaisin. Mutta se on tarkka paikasta, että kun se oikea reikä löytyy, niin sitten alkaa tapahtua. Voi harmi, ettei tullut heti tähän. Tossa meni jonkun aikaa ihan harakoille. Mutta tässä on taas yksi esimerkki, että pitää liikkua ja etsiä. Ei jämähtää liian pitkäksi aikaa siihen samaan reikään. Ettei tehdä mitään avioliittoa se pilkkireijän kanssa. Siellä oli. Voi. Lähtikö syötti? Eli tehdään sitten tämmönen demotus tästä karvattoman koukutuksesta, tai siis syötinlaitosta. Eli kala poikki tosta joku 5 senttiä etupäästä. Sitten tää isompi koukku. Otetaan hanskaa ja pujotetaan tuota mahalaukun kautta niin syvälle, että se koukku tulee tosta otasta läpi. Niin silloin se on niinku aika tukevasti siellä hollilla. Ja sitten tää toinen koukku kyljestä läpi, sillä lailla, että tulee toiselta puolen läpi tää toinen koukku. Niin siinä on kyllä sen verran koukkua, että pitäis kalan jäädä kiinni. Ihan vallan mainiosti. Ja yleensä se on sitä ensimmäisestä isosta koukusta sitten se kala kii. Ja se on aika usein nätisti huulesta kineksessä, ettei sen puoleen sitten mitään. Virtaus ainakin rupesi lisääntyä selkeästi, niin kohta varmaan oli jokipeikon aika. Eli 130 rammanen uusi versio. Sitten kehii, jos tää virta lähtee lapasesta. Kyllä siellä nyt jotain elämää tuntuu tässä olevan. Tollain pehmeästi tömpsyää pohjaa. Nyt lähti leijaa. No niin, seuraava reikä. Mitäs täällä tapahtuu?
Kala. Ja samaa kokoluokkaa. Tänään on kun syöttikalanonginta päivä. Jäät ratisee rannassa, mikä on sen verkki, että virtaus kovenee. Joskus se voi tarkoittaa semmoista pientä syöntipiikkiä ennen kuin homma sitten taas vähän hyytyy. Eli ihan sama kuin lohihommissa, että kun virtaus vaihtuu, niin kala aktivoituu hetkeksi ja se hakee uutta paikkaa. Siinä voi sitten tulla semmoinen hetki, että alkaa tapahtua. Tässä nyt muutama kala tuli sitten pienen ajan sisällä uudesta paikasta. Siellä oli taas. Tosin siinä saattaa olla vähän semmoista hämytärppimakuakin, koska virtaus koveni. Se näytti, että pilkki lähtee leijaan sivulle päin. Mutta kyllä se selviää nopeasti, että oliko se kala vai ei. Se oli semmonen kaveri. Ja siitä lähtee yksi melkein soppakala takaisin. Lähdin madetta onkimaan, pohjan mutia tonkimaan. Madesoppaa mieli tekee. Kaupassa kilo maksaa 12 ekee. No niinhän, siellä oli pehmeässä pohjassa vielä visu. Se oli niin pieni, että se mutusteli täkyä siellä ihan innolla. Ja, no nyt menee kyllä syöttivaihtoon jo niin huonossa hapessa tää kapine. No niin, aamun madepilkit on ohitte ja sitten jatketaan syötin onginnalla. Elikkä tää syöttikalapaikka on tässä ihan mademestan lähtörannassa. Joku parikymmentä metriä tosta parkkipaikalta ulos ja siihen reikää vaan virran reunaa. Ja sitten pilkitään ihan tästä jään alta, eli ei tarvi pohjaan asti pistää pilkkiä. Kannattaa sitä roikkutella ihan tuossa, voi sanoa, että puolen metrin syvyydessä jään alla. Joskus tulee vähän matalemmastakin. No nyt tuli kuule semmonen megatäky ahvenelle. Ja pilkintätaktiikka tosiaan se, että pitää ihan paikallaan vaan sitä himmeliä siellä, ei tarvi juuri hömpsytellä. Se on se salakka semmonen, että se tykkää se imasta ihan paikaltaan lärviin ja liike ei ole tarpeellista. Ja tässä ton tärpin näkee oikeastaan siimasta, että koska siellä kala on se ottanut suuhunsa. Ja tosiaan yksi toukka vaan sinne morriin, että mahtuu sitten sinne salakan suuhun, se taas tuli aika helmi. Mahtuu se morri hyvin suuhun, kun ei tuolla salakalla ihan mikään hirveä litrahuuli ole. Tällain, oho, kun tää alkaa vähän kiihtyä jo tää syönti. Mutta 6 madetta tähän aamuun ja seuraavalle reissulle täkyt, niin tämähän menee ihan hyvin. Siitä voi taas sitten jatkaa Siikajoki-testingeillä, että mitä siellä sitten tapahtuu. Mutta eipä siinä sen kummempia. Se on mortonkit. En mä mitenkään kesäihmisi oo, mut kyllä mun mielestä tapavesikausi on ihan ovella.